Me lähdetään Taalasmaiden kanssa vähän Teneriffalle. Teneriffalle. Joo, vähän. Sinne vaan, muiden pervojen sekaan juhlimaan. Kas niin. Otamme tästä. Jep, jep. Jep, jep. Jep, jep. Sä et kyllä vaikuta oikein innokkaalta kylpylälähtiöltä. No ei. Kuka suomalainen mies tosissaan haaveilee jostain turvekylvystä tai homoja? Mä ainakin aion kokeilla niitä kaikkia. Ties vaikka sais, kato, 20 vuotta iästä pois. Kuvitteles nyt. Mullakin olisi tukka päässä ja sulla olisi vähän pienempi pallo tossa mahan kohdalla. Mitä helvetti? Mitäs toi tarkoitti? Jos se on rahasta kiinni, niin kyllä mä... Ei. Nyt sä käsitit ihan väärin. Mua ärsyttää vaan tommonen kiskonta humpukihoidoista. Niin kuin nyt esimerkiksi tämmöisestä luomulyfmäterapiasta. Niin, no en mäkään sitä kyllä oikein ymmärrä. Niin, mutta Tanja on hirveän innoissaan. Siis maksaa nyt 30 € siitä, että joku hivelee sua jollain taikavarvulla. Terve. 30 €. Sillähän saisi jo koko lihapiivin. Mä oon kyllä ymmärtänyt, että kun Tanja on kyseessä, niin vain taivas on rajana. No niinhän se on. Ja kerranko sitä mies rakkaimpansa lemmenlomalle veis. Syömään johonkin rantaravintolaan. Meri pauhaa, on pimeätä, mutta kuitenkin lämmintä. Ja Ismo Laitela pitää katkerina, kuinka romanssi edistyy. Ilonpilaaja. Sitä mä just en halua olla, ja sen takia mä en lähdekään mukaan sinne teidän reissuun. Mitä sä höpötät? Elina ei ehdikään sinne Kanarialle. Nyt sulla on lippukin valmiina. No en mä voi. Ja sä lähdet. Anteeksi! Sopisiko teille, että tää Irmakin lähtis mukaan muiden pervojen sekaan juhlimaan? Kanarialle. Ei, kai meillä nyt mitään sitä vastaan voi olla. Nonni. Asiahan on sitten sille selvä. Señorita! Señorita! Kai se nyt rakkaus sulattaa sitten keimmänkin jääpuikon.